Joo, kuja. Joo. Siis. Se niinku... Jos ei muuta, niin averaket nousu. Leevillä on vielä vähän aikaa kans. Jep, vielä voi saada omat. Niin, averaket Niin, tai- täyteen. Marilyn. Heikko. Hyvä. Niin. Palautin Saisiko heidon boostin yli. tähän Pitäis silleen? olla lovi. Sa- Edu Mä- vähän. Meni Kuja. nosto. Oli jäi. Toinen vielä. Mä savun Nousu. mikä pommi on? Herran jumala, Jere. Valon tosta säkkiä yli, Oletteko te mutta en midissä? oo menossa. Olla. Ei vittu Eller. Nois. Jäi. Hyvä. CT lähellä. Savun seetä. Kannatko mennä alvaan split? Joo. Vaikka, ei aina Joo, ajaisi. CT. Aha, se on siinä vasen. Niin, mikä oli seetä vissiin. Poin. Läpi! Osuttu. 50. Siitä. Miten? Ei enää ajattele. Sunga. Ei perkelee. Nyt on pakko saada kyllä tää rundi, muuten ehkä kippaa rullista. Lähti vasen CT. Paneri. Lähdin. Anna Edu pääs. Ei enää. No, voi aborttaa. Yrittäkää rakentaa vielä joku uusi rundi. Se vitus mä olen jumissa. Mitä? Haloo? En saa siiko yhtään. Täällä on aikaat. Ivo hakee sut. Ammu. Siis. Kummallakin on 400 pingi, mitä? No tää on varmaan joku DNA paska taas. 4. No. Mitähän vittu? Kyllähän se. Tähän helvetti. Kyllä tarvinnut ehkä ton pikku mental pausin tuohon. Mä tiiä. Mennään töihin. Vaan ajaa vaan. Me ei olla tehty niitä feikkihommia ollenkaan, että käydään rymistelee Aalla, sit heitetäänkin vaan B-kamat, mennään sinne tai toisinpäin. Voin rymistellä Aan. Joo. Jos on- Droppaatte tohon toisen savun, niin mä saan sit ne savut sinne päälle. No niin just. Mitä? Tun. Ramppi vitusta. Joo, en näe Tää on mitään. varmaan fullaa. Mäkin käännän jo. No se rampin. Se on Jesse midi. Sanokaa jos planttaa. Kuja. Tuleekohan Tuolla. Hyvä setup. Amaa. Vittu yks vielä. Herran vitu jumala. Päälle ei vittu. Yeah, man. Tän jos planttaa, tukala nade. Hyvä. Nyt nussitaan, siis nyt nussitaan ihan oikeesti. Vakaila. Ai jumalauta. Hei, otetaan vittu, onks meillä enää? Yksi nopea. Mä en pysty Tähän painaa. väliin. Mä otan päiväunet vittu. Joo, unohda se B-pelaaja pikkuhiljaa. Noniin, No en hyvä. vittu jaksa unohtaa. Äkki. Ramppi. Tää ramppi. Hyvä. Mä haastan Savu kerran. tohon. Mä pidän kujaa. Joo, savu on. Laki. Kummatkin. Ei, kuja jäi. Vittu nahis! En vittu jaksa unohtaa sitä BAI. Unohan nyt Ihan vittu. hyvä, että unohtanut, mut kesti aika vitun kauan. Sitä. Tai sitä. Ei, kuja bossivika. Järellä savu kitti. Ei vittu. No meni ihan vitun pölinäks tää touhu. Saatana. Ei vittu mun peli kaatu. Vittu midi. Joo, B läpi. En oo. Loading screeni nyt. Joo, kyllä kerkeet. Nyt Tää on niin 15 vittu lyö mulle verkkurosribukin tähän, mä jotenkin niinku osaa aavistaa tämmösen. Koitan tappaa B-pelaaja.
En mä puske, mutta jos se tulee piikkaan, niin tapansa. Iskikö? No iski. On Novaan. Onks Jere back vai? No, tää on ihan Tumpapau. Montako timeouttia meillä on Jere? Ei yhtään. Tuli 3 poltti. Eikä. Tumpa. Ei oo, Tapa. täällä on vaan yksi. Mulla kaatu peili. Oi helvetti. Mitä? Älä liiku ehkä. No, Niin. tää. Toivottavasti disconnectpa ei sit. jäänyt no niin. En mä. Mulla on pakko tehdä tää. Ei vittu, se toinen on tossa jo. Mitä? Mä pääsen ainakin se, että... Peli käytiin. Joo, no tässä on tää joku 20 sekkaa aika. Aika olemalla. Tähän tää vittu päättyy. Saatana. Unlock. Voi vittu olla. Joo, sinne meni vittu. Lataan. Mä hyppään tosta parvekkeen. Hei Vittu kun Miten tyhmä On peli vitun taas. kiva, kyllä. Jää vittu, yes. Vihu alkoi dossaamaan, niin ei voi mitään. Jossain kohtaa mä ajattelin jo mun päässä, että tää on ollut niin vitu hyvä peli, että jos haittaa vaikka hävitään, mutta sitten kun tolleen häviää, niin toi kyllä vituttaa. Ei hävitty rehdisti. Jyrki, älä tyrki. Jyrki, tee joskus miehen työ. Jyrki, älä sanojasi syö. Se on ihan vittu, toi on ihan helvetin kova soittaa skittaa toi Jussi. Ai vittu ihana. Sori on ihan just fillillä, jos ei skippaa kaksi yhtään. Joo vittu 4 minuuttia pitkä. Mä oisin lähtenyt tosta Kato, on videosta toi jo. nyt ihan vitun kova soittaa tota. Nättiä. Niin, no niin. Kiinnosti ihan vitusti. Ja longi Tää slotilla banaani yksi. Banaani vielä ja longi. Veittaan kyllä sulla. Kohta. Yksi lovi vieläkin. Joo, kelasin, että kun se on pankkipläni, niin ei siellä ois ketään. Nousu ja läpi. Rekka. Nousu. Rekka vielä. Longi. Ja longi. Joo, longi jää. Alkaa Lovi. divider. Mennään Bell. Longi ja divider. Tää vei. Saatiin erä jumalauta. Oli sillä yksi. Ei kyllä se vesiäijä, se oli vesiäijä, se kuoli. Se mitä? Mulla ei ois 12 vielä. Pankki. Ja toinen rekka. Se on eri juttu. On laki vittu. Vasemman puolella. Niin, sä feikkat joku 100 kertaa. Laki taas. Vittu mitä pelejä yhtäkkiä, siis vittu mitä pelejä. Eiköhän lailla Ruotsista sieltä tulee. Joo. Sami. Pitääkö jotenkin kepeänä tehdä joku trollitaku? Vaikka Joo, se vitu joo. 100-pinnanen A-temppelitaku. Tulee vaan Goku. Ei niillä ole mikään Kolmia vitun ei. alasta! GG. Eiköhän luovuteta. Eikä se ollut siinä pojat. Voittuinpä kyllä ottaa IGL-rooli, jos haluat. En mä ota. Sitä jäi, voi jumalauta, että oli työn takana läpi! Ja short. Monta savua teillä on?
Paska, se on vaan mun läpi tosta tuo seinästä. Monta One savua more. niillä One on. more. Et se tuu... Leveeks niillä vittu tupla paskoilla? Yes, savut tuli. Ah, mitä vittu tuli ihan Longi, VT longi, saa longi, ainakin. longi. Kill that motherfucker. Ramppi yks, Nice. ramppi yks. Ykä Jere. Selling. Sitten... Default miinu vissiin purkaa. Jäi. Ei helvetti. Heitä Rain vaan smoke. Leevi. Heitä No vaan. smoking. Mullakin meni. Valo Flashing vasemmalle. Ei näy vielä. Mitä vittu? Mä olin ei- Boksilla, site boksilla. Jep, palaa, palaa. Joo, jäi. Temppeli. Temppeli jäi. Good job, guys. Hyvä äijät. Hyvä. I can't see fucking shit. Donut dead. On devetoin. Another one. On devetoin. Haluaisin Aina sanoa on jotain mitään tästä valosta, mutta... Aha, no mitään. No, longi shortti. Mutka On vielä. devetoin, rappi. Short, short. Joo, mulla on rauha. Siitä ei tarvi huolehtia. Tavun shorti uudestaan. Ei tarvi. Yeah, long Mitä AVP, vittu? guys. Shortti ja sitten... Okei, En mä osu 3D. mihinkään. Tää oli vitun järkyttävä rundi. Donde aika lähellä kai. Donde. Ai kummatkin. Joo joo. On. Yksi ykkönen. Hyvä. Näytti siltä, että silloin olisi ollut slakset tai johdot sieltä boksin takaa. Niin. Kaire. No, joo. Siitä. Toisen päällä 2. Toinen jäi. Yksi vielä. Meni rampille vähintään 1. Default. Mä aloitan. Mulla on yksi puti. Levitetaan. Jäi. Hieno. Tuli shortti. Väliliha. No, juu, ei mulla savu täällä. Kataa. Ura. Yeah, man. Defusing. Toinen longilla. Hurraa! Tos mä ehkä oikeesti. Hei. Jep. Leevillä on trolli ja se. Tätä nyt. Kato kun rampit jää 3. Anna 2. Lovi vielä. Siinä polto siis. Tuntuu et myy kyllä. Ja OB:llä valo. Lähti vittuun 2 pelaajaa mainista. Vielä yksi main. Yksi pommi. Tem. Donde. Ja maini. Joo, mainis yksi. Nätti. Donde. Joo, ready käveli läpi. Tulee B:lle. Donde ramppi. Joo, ready. Eihän tää nyt vittu asu tietenkään just silloin kun... Mene vaan, mene vaan. En mä Ei pääse Mene hyvä. nyt. Mitä mä nyt teen tällä? nyt tapahtuu A-läpi. Teille. A-läpi, A-läpi, A-läpi! Tuo Leevi. No vittu! No ei. Selkoon. Ai. Jäi tosta alta. Hei äijät nyt. Molemmat midi. Mennään ylös. Good job guys. Let's fucking go. Yeah, let's go. Tuli close. Let's fucking go guys. I'm so happy right now. Mulla kilahti kyllä se vitu A-meini vittu yhtäkkiä 2 läpi. Jere, No. Leevi ei taas oo yhtään mitään. Niin, Älä no, nyt mapis näkyy. yritä vittu yhtään tuosta saa. Mapis näkyy. Kato mappia. No vittu. Vitun muuli saatan. Vittu Jerekin kommailta 2 No, kue on päällä, kue on päällä. Mitä vittua peli Ollaan pelissä.
Hyi vittu mitä. Se on hyvä huutaa, että laita stay, kun kaveri. Levi messitelle melon. Levi, toi on all-chatti. Fuck man! Saksit C:tä. You guys donut. What the fuck, where is trade guys? Mainitaan. Fucking baiter Yes, team. Sinne Tumpe meni osto. Joo, sori. Oh my fucking god, roller team. Yeah man. Ehkä uskalla sitä Stop midistä trolling. niin, ja I don't. I have 3 kills, you have 0. Yes. But I have 0 damage. You are so bad man. Oi. Bro, team trolling. Ei vittu mitään. otti Dondi. Heaven 1. Lei, voit sä nyt keskittyä ihan oikeesti? Vittuun toi bossi meni. Voi olla Donti. Pois, mä oon headissä. Nyt tulee Kevin. Hyvä. Mä BL. Joo, Jep. se viitti midin mun. Where's the fucking last one? Tuva saada. Kyllä. Tuva. Saatana on yhdeltä taas. Long. Ei oo. Rollaa saatana. Mikä kusipää ihan oikeesti. Leevillä on Twitchissä. Tää. Ei voi olla, ei voi olla. Longia. Blockfesti äijät, yes. Leevillä on Twitch. Ai. Joo, valon tumpe. Vaan longia. Hyvä. Longi. Valo longin päälle. No longi vittu savu. Longi yksi. Longi ykkönen. Longi Aha. Pystyy. Vitun lovi. Lovi, vika. Nice guys, so good.